Älä jäädä. Sä katsot Viinisuositus 2.0. Mun nimi on Ilkka Sire ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Tällä kertaa meillä on vuorossa Australia, siirrytään Barossa Valleihin. Sieltä tulee tämmönen kuin Peter Lehmann Off the Barossa, Chenin Blanc Valkkari. Katsotaan mikä meininki tässä on. Barossa Valle on erittäin tunnettu punaviineista, Shiraz erittäin täyteläisiä, hillomaisia. Oikeesti. Anyway, hillomaisia, täyteläisiä punaviineja, mutta katsotaan miten tämä Valkkari käyttäytyy. Siinä on tämmöistä viljamaista, tiettyä tämmöistä voimaisuutta, mikä saattaa tulla, jos on käyttänyt tammea tässä viineessä. Ja toi Chenin Blanc rypälelaikkeenahan tulee tuolta Ranskasta, se on tunnettu enimmäkseen Loire-laakson viineistään. Myöskin Etelä-Afrikassa tehdään niitä, mutta se kulkee nimellä Steen siellä päin. Todella miellyttävä, herkullinen, runsas tuoksu. Maistetaan. Sitten huomaa todellakin, että kyseessä on erittäin lämmin ilmasto, tämä on todella täyteläinen valkoviiniksi. Eli jos sä tykkäät kuivista, hyvin semmosista sitrusmaisista ja feminiineistä viineistä, niin tää ei oo kyllä sulle. Tässä on erittäin robusti maku valkoviiniksi, hyvin semmonen pyöreä. Ja tässä löytyy semmoista viskositeettia, semmoista öljymäistä meininkiä, että se ei ole ihan semmonen vetinen suussa. Kokeillaan vielä kerran. Todella herkullinen. Peter Lehmann on erittäin tunnettu australialainen viinintekijä. Ja suosittelen, että menette poistaa pullon Peter Lehmann Off the Barossa 2007 Chenin Blanc. Se poistuu Alkosta siinä 9 EG vähän alle. Eli todella hyvä hinta Chenin Blancille. Se on mielettömän hieno rypälelaika ja suosittelen, että käytte tutustumassa siitä. Ei muuta kuin ensi torstaihin ja seuraavaan viinisuositukseen. Morjens!